Tosi mukavaa olla täällä ja ihan todella hieno juttu, että on meitä täällä näin paljon. Ja tietenkin tuon hapen kannalta voi olla sitten vähän kriittistäkin, mutta koitetaan kestää. Mä oon Päivi Petrelius ja mä oon THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä. Ja voisin vähän sen verran sanoa, että lastensuojeluhan on tosiaan aika laajasti Lapessa mukana. Eli meillä on 5 sellaista temaattista niin kuin kehittämiskohdetta. Eli lastensuojelun systeeminen toimintamalli, joka uudistaa sosiaalityötä, sitten tämä perhetyö ja perhekuntoutus ja sitten 3 sijaishuollon teema, eli perhehoito, laitoshoito ja sitten sijaishuollon valvonta ja ohjaus. Ja mä oon vastuussa sitten näistä avohuollon teemoista, mutta nyt annan sitten Marjon esittäytyä. Kiitos. Joo, eli mä oon Marjo Alatalo, tosiaan Helsingistä perhekuntoutuksen päällikkö, mutta nyt Lape-hankkeessa kehittämissuunnittelijana, eli pääkaupunkiseudun Lape-hankkeessa. Ja olen myös sen takia täällä, koska mä oon ollut mukana puheenjohtajana tekemässä tätä perhetyön ja perhekuntoutuksen mallinnusta, niin tulin sitten Päivin kaveriksi kertomaan siitä ja myöskin sitten siitä, että millä lailla me ollaan pääkaupunkiseudun Lape-hankkeessa viety tätä mallinnusajattelua eteenpäin. Ja me kerrotaan nyt vähän ensiksi tästä. Tämä on aika moniaineksinen tämä meidän puheenvuoro. Yritetään selvitä siitä siinä annetussa ajassa. Marjo, avata nyt ensiksi muutamalla sanalla jotenkin sitä koko sisältöä, sen mallinnuksen koko sisältö ja sitten ehkä myös tätä kuvaa siinä samalla. No mä ajattelen, että ehkä meidän voitaisiin kuitenkin mennä niin kuin näiden sisältöelementtien kautta sitten yksi kerrallaan. Joo. Niin mä luulen, että voidaan sitten katsoa lopuksi, että jos me vielä sitä koko kuvaa sitten jäsennetään. Sopiiko näin? Sopii. Hyvä. Mutta jos tästä kuvasta nyt nopeasti sanoo, niin tässä mallinnusryhmässä yksi semmoinen tärkeä asia oli se, että haluttiin jäsentää ikään kuin sen perhetyön keskeisiä sisältöjä. Että kun meillä tavallaan on ollut myös sellainen tilanne, että me puhutaan tosi paljon perhetyöstä, perhetyöhön pannaan paljon odotuksia, ja sitten kuitenkaan meillä ei ehkä ollut ihan hirveän jäsentynyttä ymmärrystä siitä, että no mitä se on se perhetyö. Ja sitten perhetyön ja perhekuntoutuksen käsitteiden välinen suhde on ollut ehkä myös vähän semmoinen epäselvä, ja te olette sitä siinä mallinnustyöryhmässä tavallaan halunneet jäsentää uudella tavalla. Haluaisitte sanoa siitä nyt kuitenkin vielä? Joo, eli me haluttiin niin kuin kirkastaa sitä, että mitä on tosiaankin ne keskeiset niin kuin sisällöt. Ja se lähti oikeastaan, me luettiin Tarja Heino aikoinaan kokoamaan raporttia, missä hän oli vähän luetellut jo tämmöisiä keskeisiä, niin kuin, mitkä aina toistuu perhetyössä sisällöt. Ja lähdettiin, niin kuin siitä saatiin idea, että lähdetään niin kuin tutkimaan, että mitä tutkimustiedon kautta niin kuin voisi näihin keskeisiin niin kuin sisältöelementteihin sitten kiinnittyä, mitä niistä niin kuin tutkimuksessa sanotaan ja mitä meidän oma kokemus, työkokemus ja sitten asiakaskokemustieto niin kuin niistä kertoo. Ja tavallaan siitä se ajatus lähti sitten, että me halutaan niin kuin kuvata näitä sisältöjä. Ja ymmärrettiin myöskin se, että ne on meille sosiaalihuollon ammattilaisille sisältöjä, mutta myöskin terveydenhuollon toimijoille yhteisiä sisältöjä. Että me tehdään itse asiassa kaikki näiden samojen asioiden ympärillä työtä. Ne yhdistää meitä. Ja siitä tuli tämä idea, että me voidaan myöskin kutsua perhetyökäsitteellä niin kuin meidän yhteistä työtä yhteiseksi perhetyöksi. Ja se voi rakentua niin kuin monitoimijaisen joukon yhdessä tuottamana näistä sisällöistä se yhteinen perhetyö. Et sillä lailla vähän niin kuin irrottiin siitä niin kuin nykyisestä niin kuin pelkästään, että perhetyö kiinnittyy sosiaalihuoltoon ja perhekuntoutus sosiaalihuollon palveluna. Et se voisi olla tällainen niin kuin yhteisesti tuotettu kokonaisuus, mistä Marit sanoitkin, että se rakentuu sen yhteisen arvioinnin ja yhteisen suunnitelman varaan sitten tällä ajattelulla. Ja lyhyesti, jos tämän kuvan logiikkaa vielä avaa, niin te siinä mallinnustyössä hahmotitte niin, että sinne niin kuin lastensuojelukontekstissa tehtävään perhetyöhön kuuluu aina läpileikkaavina elementteinä tämmöinen koko perheen kuntoutumisen ajatus, riippumatta siitä, onko se avoperhetyötä vai laitoksessa tehtävä. Se kuntouttavuus on aina perhetyössä läsnä silloin, kun ollaan jo lastensuojelussa tai lähellä sitä rajaa. Ja sitten toinen läpileikkaava jotenkin teema on tämä lapsikeskeinen suojelu. Ja sitten nämä muut elementit ikään kuin kuuluu sinne myös, mutta nämä on semmoiset 2 peruspilaria. Sen takia on tällä lailla tähän kuvioon sitten kuvattu. Eikö näin? Joo, ja me ollaankin nyt sitten tänään aika paljon panostettu tähän lapsikeskeisen suojelun sisältöön. Ja
siinä niin kuin sen takia, koska me ajateltiin silloin, että kun perhetyötä sosiaalihuollossa ja sosiaalihuoltolain mukaan ja lastensuojelulain mukaan on niin kuin monenlaista, että meillä on sitä perhetyötä ja tätä perhetyötä ja niin kuin oli vaikea niin kuin hahmottaa, että mikä niiden erilaisten perhetyön muotojen ja eri tasoille kiinnittyvien perhetyön muotojen ero on. Ja sitten me mietittiin, että no ainakin tämä, että niin kuin suojelu, että mitä se suojelu sitten niin kuin sisältönä ja tekemisenä on. Siinä käytiin keskusteluja niin kuin asiakaskokemus pohjalta, että usein se suojelu niin kuin mielikuvana meillä kiinnittyy niin kuin kontrolliin, ehkä puuttumiseen, interventioon ja aika niin kuin negatiivisia mielikuvia saattaa tulla siitä, että mitä se suojelu tarkoittaa ja haluttiin lähteä sit nostamaan niin kuin toisenlaisia sisältöjä, että millä lailla se suojelu voisi olla lapsen ja vanhemman ja koko perheen toimijuutta vahvistavaa, semmoista myönteisempää suojelua, yhdessä tehtävää suojelutyötä ja siitä me nyt tänään aika paljon sitten pohditaan teidän kanssa, että mitä se voisi olla. Eli nyt me sitten seuraavaksi avataan näitä sisältöelementtejä tosiaan tarkemmin. Ja tästä Marjo, sä taisit jo sanoakin jotain tästä. Joo, että tässä on oikeastaan kiteytetty se, että myöskin suojelu, niin kun lähdettiin siitä, että se ei kuulu vain yksilö- ja perhekohtaiseen lastensuojeluun, vaan se voidaan mieltää yhteisenä niin kuin tietoisuutena ja tietämisenä ja yhteisenä vastuunottona sen tietämisestä, että lapsi on riittävän turvassa. Ja sitä kautta me kaikki voidaan osallistua siihen suojelutyöhön kohtaamalla lasta ja perhettä, tekemällä sellaista kohtaavaa työtä, mikä vahvistaa lasta ja perhettä, mutta myös ottamalla vastuuta siitä, että mitä lapselle kuuluu, että tiedämme siitä ja vaihdamme tietoja ja näkemyksiä siitä. Kyllä, ja nyt mä sitten availen hetken aikaa tätä lapsikeskeisen suojelun elementtiä ja Marjo saat sitten keskeyttää ja kommentoida ihan sitten sieltä milloin vaan tuntuu siltä. Mutta tässä LAPE-kehittämistyössä niin me ollaan yritetty tehdä myös semmoista niin kuin lastensuojeluun liittyvää käsitteellistä selkiyttämistyötä. Ja kun mietitään, että mikä on lastensuojelun tavoite, niin totta kai se on se ikään kuin huolehtiminen sitä lapsen erityisestä suojelusta. Mutta kuten Marjo sanoi, niin sen suojelun sisällön avaaminen on ehkä ollut ihan ammattikunnan piirissäkin vähän vaikeaa, puhumattakaan sitten, että miten sitä ollaan osattu avata muille. Ja ollaan käyty paljon semmoista keskustelua tässä niin kuin LAPEn aikana siitä, että lastensuojelu tarvitsisi tavallaan tällaisen niin kuin jaetun ymmärryksen siitä lapsen hyvinvoinnista, koska tavallaan se on se lapsen hyvinvointi kuitenkin myös sen suojelutyön niin kuin viimesijainen tavoite, että kaikilla lapsilla on oikeus hyvinvointiin, ja lastensuojelun asiakkaana olevilla lapsilla on vähän enemmän ehkä esteitä siinä, että miten he ikään kuin ne kaikille lapsille kuuluvat hyvinvointitavoitteet saavuttaa. Ja tämä malli, joka me ollaan tämmöinen teoreettinen malli otettu nyt niin kuin tähän mallinnusvaiheeseen ja näiden mallien pohjaksi on tällainen Fattoren ja kumppaneiden australialaisten tutkijoiden niin kuin rakentama lapsikeskeisen hyvinvoinnin malli. Ja tämä on syntynyt sillä tavalla, että nämä tutkijat on haastatelleet ihan hyvää joukkoa lapsia ja kysyneet, että mitä heille hyvinvointi merkitsee, mikä heille on siinä kaikista tärkeintä. Ja kun lapsilta on kysytty, niin tavallaan tämmöiset niin kuin hyvinvoinnin mallinnukset näyttää vähän erilaisilta kuin jos niitä kysytään aikuisilta. Ammattilaiset helposti nostaisivat, että terveys ja koulutus ja niin kuin tavallaan sieltä professiosta käsin, mutta lapset on nostanut sit tällaisia asioita. Eli lapsille ihan kaikista tärkeimmät asiat on tuolla punaisen ympyrän sisällä, eli semmoinen tunnetason hyvinvointi on lapsille hirveän tärkeää. Lapset haluaa nähdä paljon vaivaa ikään kuin pysyäkseen rauhallisina, jotenkin sellaisina, että heitä ei pelota, ja he kokee hyvinvoinniksi sen, jos he onnistuu tässä ikään kuin tunnetason semmoisen tasapainoisen olon, hyvän olon säilyttämisessä. Ja toinen tosi tärkeä asia, mitä lapset nostaa esille, on ne toimivat ihmissuhteet, ja ne ei tietenkään liity pelkästään kotiin, vaikka toki suhteet vanhempiin on tärkeitä, mutta myös kaverisuhteet ja ylipäätään se, että miten he lapset kokee niin kuin liittyvänsä toisiin ihmisiin. Ja tämän punaisen ympyrän sisällä olevat tämmöiset tunnetason hyvinvointi ja tällainen toimivat ihmissuhteet, niin ne vielä jakautui siellä lasten haastatteluissa tällaisiksi alateemoiksi, kuten turvallisuus ja sitten tällainen toimijuus ja sitten myönteinen minäkuva tai myönteinen käsitys itsestä. Ja tämä on nyt ollut sitten sellainen yksi lähtökohta, mitä ollaan tässä mallinnuksessa myös ikään kuin haluttu pitää esillä, että voisiko tällaisten niin kuin lapsille tärkeiden subjektiivisen hyvinvoinnin ulottuvuuksien
kautta löytää myös sellaisia uusia tapoja jäsentää sitä, että mitä se vaikuttava tekeminen siellä suojelutyössä voisi olla. Haluatko Marjo tähän väliin heittää? Niin, että miten me voidaan oppia kuulemaan lasta, että miten hän nämä asiat kokee ja miten me voidaan myöskin sen perhetyön, yhteisen perhetyön keinon tukea näitä osa-alueita. Kyllä. Ja nyt ihan muutama ajatus. Tämä on sellainen vaihe nyt tässä LAPE-kehittämisessä, että tavallaan tämä mallinnus ikään kuin oli sellainen yksi välietappi, että tällainen jäsennys saatiin aikaiseksi. Mutta ne mallinnukset ei ole mikään sellainen lopullinen sana siitä, että näin nyt tämä perhetyö tästä eteenpäin ja mitä enempää ei tarvita, vaan juuri sillä, että nyt sitten on tarkoitus sen pohjalta lähteä syventämään ja tarkastelemaan kriittisesti ja hakemaan niitä ihan kuin kehittämismahdollisuuksia. Ja nyt mä vaan tässä lyhyesti tavallaan ikään kuin vähän keskustelun omaisesti kokosin muutamalle dialle sitä, että jos me otettaisiin tämä lapsikeskeisen hyvinvoinnin valli vakavasti yhteisessä perheitä tukevassa työssä ja siinä lapsensuojelutyössä, niin minkälaisia kysymyksiä siitä voisi herätä. Ja silloin tietysti, jos turvallisuus esimerkiksi otetaan vakavasti, niin tavallaan hirveän oleelliseksi yhteistyön kysymykseksi tulee se, että mitä konkreettista me voidaan kaikki yhdessä tehdä, jotta lapsen kokemus turvallisuudesta vahvistuu. Ja sitten siitä seuraa muita kysymyksiä, kuten että mistä me tiedetään, että miten se lapsi sen oman tilanteensa, miten turvalliseksi hän sen kokee. Ja tästä näkökulmasta on tosi hieno kuulla, että tässä Ensi- ja turvakotien liiton käynnistyvässä ylisukupolvisuuden katkaisuhankkeessa niin otetaan yhdeksi kehittämiskohteeksi tämä turvallisuuden puheeksioton välineiden kehittäminen lapsen kanssa. Ja mä luulen, että se on tärkeää kaikille muillekin kuin lastensuojelun työntekijöille. Mulla tulee vielä mieleen tässä, että kun puhutaan lapsikeskeisyydestä, niin se antaa myös välineitä siihen vanhemman tukemiseen. Eli kun voi vanhemman kanssa yhdessä tietää siitä, että miten sinun lapsesi juuri nyt asiat kokee ja kokeeko hän olevansa turvassa ja mikä sitä siellä kodissa sitä turvallisuutta luo ja mikä sitä ehkä sitten vähentää, niin siitä voidaan myös vanhemman kanssa keskustella, että saadaan niin kuin täsmällistä käsitystä siitä, että mitä nyt juuri sinun lapsesi kohdalla meidän täytyisi yhdessä tehdä, jotta päästään eteenpäin. Kyllä, ja sitten vähän etsin tähän vielä tällaista niin kuin tutkimustietoakin, ja sitten tosiaan tällainen ihan mun mielestä järkeenkäypä ajatus, että siis kun on tehty näitä lasten haastatteluja koskevia tutkimuksia, niin siellä on tällainen ikään kuin toistuva havainto, että lapsi uskaltautuu kertomaan omista asioistaan avoimesti vasta sitten, kun hänellä on niin kuin useampia kokemuksia saman ihmisen tapaamisesta, ja luin erästä artikkelista erästä brittisosiaalityöntekijä Janetista, jolla oli semmoinen työtapa, että kun hän aloitti uuden asiakkuuden, niin hän aina viikon välein tapasi sitä uutta asiakaslasta. Että hänelle syntyi tavallaan niin kuin semmoinen usean tapaamisen myötä sellainen ihan oikea suhde siihen lapseen. Ja sitten hän ehkä voi harventaakin jo niitä tapaamisia, mutta että tiivistä työskentelyä. Samanlainen kokemus, että täytyy varsinkin pienen lapsen kanssa tavata niin usein, että sinä tai minä ammattilaisena alan tulla tutuksi, saan niin kuin nimen, kasvot saa nimen ja niin kuin alan pysyä sen lapsen mielessä. Syntyy oikea suhde. Ja sitten tietenkin näissä sosiaalialan ja muissa työnjakoasioissa voi tietysti aina kysyä, että kuka se on se henkilö, jonka on luotava se tiivis suhde siihen lapseen. Et joissain tilanteissa sen on ehkä oltava lastensuojelun sosiaalityöntekijä, mutta jossain tilanteessa se voi olla perhetyöntekijä ja sitten se voi olla joskus ihan muukin työntekijä, mutta että jonkun on hyvä tuntea lapsi. Ainakin silloin, kun ollaan jo tämän suojelun tarpeen äärellä tai sen rajalla. No sitten tämä toimijuus on vähän hankala käsite, mutta me varmaan kaikki jotenkin intuitiivisesti ymmärretään, että lapsen on tärkeä tuntea itsensä eläväksi olennoksi, joka pystyy ilmaisemaan itteensä, joka suurin piirtein tietää tai että hänellä on jotain toiveita liittyen omaan elämäänsä ja arkeensa, että hän on sillä tavalla niin kuin vahvasti ja energisesti elämässä kiinni. Ja tavallaan se on niin kuin yksi ulottuvuus siinä, miten myös lapset sitä omaa hyvinvointia määrittelee. Mä tuohon vaan nyt vähän hain tämän toimijuuden käsitteen avaamiseksi, että toimijuus on myös lapselle niin kuin kykyä tai mahdollisuutta luoda tulevaisuutta koskevia tavoitteita. Jos tämän kääntää arkikielelle, niin se on sitä, että lapsi sanoo, että äiti, mä kyllä haluan kissan pennun. Ja sitten tavallaan siis, että tavallaan lasten tavoitteet voi olla erilaisia. Tai sitten ne voi olla jotain isompia siihen perhe-elämään ja vanhemmuuteen liittyviä tavoitteita. Mutta lapsilla kuitenkin on sitä tahtoa, joka kertoo siitä, että heillä on sitä toimijuutta. Ja tätä on tärkeää tukea. Ja jos sitä lapsesta puuttuu, niin se on varmaan aikamoinen merkki siitä, että jotain on nyt sitten pahasti pielessä. Mulla tulee mieleen sanoa, että semmoista
lapselle sopivaa, sinne omaan elämismaailmaan sopivaa toimijuutta, että ei semmoista ylireipasta, ylivastuuta ottavaa toimijuutta tule tukea. Kyllä, joo. Mutta joka tapauksessa siis, ja lapsen toimijuuden areenoinahan on leikkiharrastukset, koulukin, kaverisuhteet, kaikki tällaiset, ja tavallaan ne on tärkeää pitää siinä työskentelyssä mukana, vaikka lapsella olisi sit niitä hirveän vaikeitakin asioita. Et sitten näitä ikään kuin hyvinvointia vahvistavia asioita on myös tärkeää pitää siinä lasta suojelevassa työssä mukana. No sitten kolmantena lasten esiin nostamana asiana oli tämä myönteinen käsitys itsestään, ja tässä Fattori ja kumppaneiden siinä tutkimuksessa niin lapset kuvaavat vaan sitä jotenkin niin, että he haluaa kokea olevansa hyviä tyyppejä, ei he sitä sen ihmeellisemmin teoretisoineet. Mutta tavallaan, että kokee olevansa, että mä oon ok, mä oon yhtä hyvä kuin muutkin, musta ihan tykätään ja niin päin pois. Ja mä nyt vaan tähän nostin sitten vähän ehkä täältä lastensuojelukontekstista sitten tämän ikään kuin myönteisen minäkäsityksen puuttumisen puolta, että tietysti tiedetään, että lasten laiminlyönnin ja kaltoinkohtelun seurauksista yksi yleisimpiä on se lapsen kielteinen käsitys itsestä ja ehkä semmoinen lapsen kokeminen, että hän ajattelee itsestä, että mä oon jollain lailla paha ja se ehkä paljastuu muille. Ja jotenkin sitten on aika tärkeää päästä myös kiinni siihen, että mitä lapsi ajattelee itsestään. Niin voi hyvin ajatella, että kun tämä yhteinen suojelutyö, että ketkä kaikki siihen voi osallistua, että vaikkapa kouluympäristössä, että millä lailla lasta katsotaan, miten häntä kohdataan sillä tavalla, kun hänet hyväksytään ja hänestä pidetään, hän saa siitä niin kuin tukea tälle myönteiselle minäkuvalle, vai jotenkin toisin. Niin. Että koulussa arjessa toiminnallisesti, ja tietysti voi olla, että tämä minäkäsitys on myös hoidon asia sitten niin kuin tietyissä tilanteissa. Kyllä. No joo, vielä tähän sitten tämmöinen. Vähän täältä lastensuojelun suunnalta, kun me ollaan puhuttu paljon nyt tästä lapsikeskeisestä suojelusta, jonka siis edellytys on se, että tunnistetaan lapsen päivittäinen arkielämä ja lapsen merkityksen anto ja miten lapsi kokee arkiset tilanteet ja tapahtumat, minkälaisia tulkintoja hän niille antaa. Niin sitten me kuitenkin ehkä tässä teki mieli todeta sitä, että lapsen kanssa työskentely jollain lailla koetaan kuitenkin vielä lastensuojelussakin haasteelliseksi. Ja mä tähän kokosin vähän tutkimuksen suunnalta tavallaan sitten sellaisia ikään kuin asioita, jotka selittää sitä, mikä tekee siitä lasten kanssa työskentelystä kuitenkin vähän haasteellista. Ja ensinnäkin meillä ei ole kauheasti tutkimustietoa siitä, että mitä sosiaalityössä tai perhetyössäkään ihan oikeasti tapahtuu niissä vuorovaikutustilanteissa. Että me puhutaan siitä, mutta meillä ei ehkä ole siitä ihan hirveästi tutkimustietoa. Ja sitten nämä on kyllä brittitutkimuksesta nämä lasten kohtaamisiin vaikuttavia tekijöitä, mutta mä pläräsin läpi muutaman tutkimuksen tästä suorasta lasten kanssa tehtävästä työstä. Niin sosiaalityöntekijät itse nosti tällaisia asioita, että kun mennään kotiin, niin tilanteet ja tilat voi olla aika ennakoimattomia. Niissä voi tapahtua kaikenlaista ja sitten se hyvä aikomus kohdata se lapsi, sen keskeyttää joku asia ja niin kuin tällaisia, että nyt työtilanteet ei ole ihan helppoja. Ja sitten tavallaan tämä, että lasten kanssa vuorovaikuttaminen on tavallaan aikuisten näkökulmasta epälineaarista ja ennakoimatonta. Ei lapselta voi tiukata semmoisella viranomaistyylillä, että no mites tämä asia ja siirrytään seuraavaan teemaan ja näin, vaan se lapsi tuottaa sitä asiaa tietenkin sieltä omasta maailmastaan käsin. Ja sitten tällaiseen niin kuin lapsen kaltaiseen kohtaamiseen heittäytyminen edellyttää tietenkin semmoista niin kuin luovuutta, herkkyyttä ja sellaista joustavuutta siinä tilanteessa. Ja sitten kun sulla samalla painaa mielessä se, että meillä on tunti aikaa ja mun pitäisi nyt saada tämä asia suoritettua ja näin, niin se on aika iso ristiriita siihen kohtaamistilanteeseen. Ja mä tähän nyt vaan kiteytin näin, että lastensuojelutyössä tämmöinen työn tiedon intressi. Eli se tarve tietää, että missä määrin se lapsi tarvii suojelua ja sitten tämmöinen tehtäväintressi, eli se, että sulla on tietyt aikarajat ja pitää suoriutua siitä prosessista. Ja sitten tämmöinen suhteen luomisen intressi, niin ne on usein aika isossa ristiriidassa. Sitten sä niin kuin yrität tasapainoilla työntekijänä näiden kaikkien kanssa, yrität asettua kohtaamaan lasta, mutta se ei ehkä olekaan ihan niin helppoa. Joo. Mun tulee vielä mieleen sanoa, että kun se suomalainen yksi tutkimus, oliko Pölkin ja kumppaneiden tutkimus, että perhetyössä tehdään niin kuin lasta vanhemmalle näkyväksi, niin tässä on haluttu nostaa sitä, että juuri tätä kyseistä sinun omaa lastasi, että minäkin tunnen hänet työntekijänä ja olen häneen tutustunut, että nostan sinulle ja nostamme häntä yhdessä näkyväksi, eikä jotakin yleistä ikätasoista tai yleisesti tiedettyä lasta. Että se on niin kuin tässä se yksi keskeinen ajatus. Joo, mutta nyt oikeastaan on tämä lapsikeskeisen suojelun tavallaan teemat nyt avattu siltä osin, kun mitä meillä oli tässä kohtaa niitä ajatus avata. Ja nyt sitten Marjo, sä
alat varmaan kertomaan näistä muista elementeistä, mitä... Voidaan varmaan yhdessäkin voidaan kertoa. Yhdessäkin, mutta sä voit nyt ottaa tässä vähän niin kuin... Joo. Joo, eli sitten arvioinnista Maarit vähän jo puhuitkin siitä, niin monella tasolla tämä arviointi liittyy myös tähän perhetyön ja perhekuntoutuksen sisältöelementteihin. Eli pohjalla tosiaan täytyy olla se, että tehdään niin kuin niiden kanssa, jotka lapsen tilannetta tuntevat ja ovat siinä mukana, tai keitä siihen kulloinkin sitten tuntuu, että tarvitaan mukaan, niin mahdollisimman hyvä kokonaisvaltainen perhettä ja lasta mukaan ottava arviointi. Tiedetään, mistä on kyse ja mitä meidän täytyy tehdä ja miten lähteä etenemään kenen kanssa. Ja sitten me pohdittiin siellä myöskin sitä, että palveluissa käytetään monenlaisia tämmöisiä niin kuin strukturoituja arviointimenetelmiä, ja koska haluttiin sitoutua tähän arviointimallinnuksen toimintaperiaatteisiin, niin tuotiin vain esille, että on tärkeää käydä keskustelua siitä, että nämä erilaiset arviointimenetelmät, mitä eri palveluissa käytetään, että ne noudattelisi sitä samaa niin kuin orientaatiotasoa lähtökohtaisesti, että semmoinen keskustelun avaus ehkä siihen suuntaan. Että tällä tarkoitan esimerkiksi sitä, mikä tuossa alussa on, että emme suosittele tämmöistä havainnoivaa tai kontrolloivaa tai asiakasta ulos sulkevaa arviointitapaa, vaan yhteistä dialogista avointa tapaa arvioida. Silloinhan se on myöskin auttavaa. Ja sitten me mietimme myöskin siellä sitä, että miten niin kuin eri palveluihin tullaan, jos on tämmöinen perinteisempi vaikka perhetyön tai perhekuntoutuksen palvelu, joku palveluntuottaja sen tuottaa ja se liittyy siihen aiempaan työskentelyyn mukaan, niin se liittyminen olisi hyvä tehdä myöskin yhteisen arvioinnin kautta, että otetaan mukaan myöskin sen palvelun edustajan näkökulma siihen, että okei, teillä oli odotuksia, että minulta te haluaisitte tätä, onko minulla sitä tarjota, ja pohditaan, miten se voisi nyt niin kuin muotoutua ihan tarkkaan ottaen se työskentelyn sisältö, että ei niin kuin tilata tai lähetetä jonnekin, vaan ollaan siinäkin niin kuin vuorovaikutteisia ja dialogisia siinä kohdassa. Se on tärkeää. Silloin se sisältö muovautuu niin kuin tarvetta tai asiakas ja, tai lapsi- ja perhelähtöiseksi. Ja sitten myöskin tämä näkökulma, että kun se arviointi tehdään yhteisesti ja avoimesti, niin se voi olla myöskin niin kuin ihan itsessään se kuntoutuksen tavoite. Että usein on näin, että meidän täytyy vielä yhdessä hieman tarkemmin katsoa jotakin tiettyä, vaikkapa sitä vuorovaikutusta, että päästään sitten, niin kuin, sitten eteenpäin siinä tavoitteellisessa työskentelyssä. Ja tästä Päivi jo puhuitkin, että kuntoutus on niin kuin lävistävä elementti, koska kun ollaan sitten jo siellä erityistasolla, niin on paljon asioita, mitkä perheessä on ihan mukavasti ja hyviä, niitä voidaan tukea, mutta kyllä siinä silloin on kyse myös siitä, että on sellaisia asioita, joita täytyy muuttaa, ja kuntoutus on semmoista muutos eri orientoitunutta yhteistä tavoitteellista tekemistä. Ja arviointi ja suunnitelma sitten antaa sille tuota kokonaisuudelle, joka rakentuu näistä yhteisistä sisältöelementeistä, niin sen tarkemman, täsmällisemmän sisällön. Ja on tärkeää silloin, kun kuntoutusta tehdään, että se on ihan yleistä tämmöistä niin kuin kuntoutustyön määrittelyä, mitä me siinä hyödynnettiin, että kuntoutukseen ei voida lähteä, jos ei ole yhdessä sovittu, että mistä on kyse ja mikä on tavoite. Että täytyy puhua niistä konkreettisesti niistä muutostavoitteista, puhua siitä, että kuinka kauan siihen arvioidaan, että vaaditaan aikaa ja mistä me tiedetään, että se tavoite on saavutettu. Ja mä ajattelen, että tämä on aika tärkeää myös nimenomaan suojelutyössä, että aika usein vanhemmat ja lapsetkin tuottaa sitä, että he ei oikein tiedä, että miksi he on lastensuojelussa asiakkaana ja mitä heiltä odotetaan. Niin sen takia tämä niin kuin yhteinen puhe siitä, että mihin nyt pyritään ja miksi, niin on äärimmäisen tärkeää. Ja tämä yhteisen perhetyön ajattelu, jos se rakentuu niin kuin tämän yhteisen arvioinnin ja monitoimijaisen suunnittelun varaan, niin silloin se parhaimmillaan olisi sitä, mitä LAPEssa nyt haetaan. Lapsi- ja perhelähtöistä joustavaa. Ei niin, että me muodostamme sellaisia tiukkoja prosessipaketteja, joissa niin kuin asiat menevät kuin junaa ja tähän nyt vaan pitää perheen mukautua, vaan käännetäänkin toisinpäin, että meillä on tiettyä osaamista, me ollaan varauduttu siihen, että me keskimäärin tiedetään, mitä meidän täytyy tietää ja taitaa lastensuojeluperheiden tukemisessa ja yhteisessä perhetyössä, ja niistä tiedoista ja taidoista ja resursseista muovataan se palvelun sisältö sitten
juuri tälle lapselle ja perheelle sopivaksi, että tällä otteella. Ja että myöskin niin kuin tätä muotoa pohdittiin, että kun on ympärivuorokautista, on laitosmuotoista ja on toimipisteessä ja on jalkautuvaa, että senkin olisi hyvä joustaa, että ihanne olisi, että voitaisiin sekin räätälöidä, että niistä voidaan muovata vaikka erilainen tämmöinen niin kuin kokonaisuus, että voi olla intervallijaksoa ehkä laitoksessa ja siihen voi sitten kiinnittyä kotiin tehtävään jaksoja näin. Ja Päivi, ehkä tuosta walking ja talking-asiasta voit kertoa. Se on sun tähän kuntoutuselementtiin tuoma tämmöinen tutkimuksellinen sisältö. Haluatko puhua siitä? No joo. Tämä tulee sellaisesta, mä samalla tässä pääsen mainostamaan. Meillä on kuun lopussa lastensuojelun monitieteiset tutkimuspäivät ja sinne tulee kansainväliseksi puhujavieraaksi William Madsen, joka on semmoinen amerikkalainen perheterapian kehittäjä. Ja hän on kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Collaborative Helping, ja se on hirveän hyvä kirja, se kannattaa hankkia. Ja hän siinä kirjassa puhuu siitä, että meillä on vähän jakautunut tätä ikään kuin auttamisammattilaisuus. Meillä on toisaalla tämmöisiä case managereita, jotka hoitaa vaan tällaisia niin kuin arjen asioita, ja sitten meillä on täällä näitä niin kuin terapeutteja, jotka sitten näitä tämmöisiä niin kuin hoidollis-terapeuttisia asioita. Mutta että perheiden kannalta olisi hirveän hyvä, että nämä jotenkin yhdistyisivät. Välttämättä hän ei voi olla aina loppuun saakka sama työntekijä, mutta kyllä esimerkiksi ihan lastensuojelun sosiaalityön ja sosiaaliohjauksen sisälläkin hyvä tapa oli se, että silloin kun asiakasta painaa eniten laskut, niin mietitään niitä. Se on sitä rinnalla kulkevaa konkreettista apua ja sitten hetken päästä voidaan pysähtyä ihan rauhassa reflektoimaan sitten lapsen ja vanhemman vuorovaikutussuhdetta. Ja että nämä vaihtelee sille joustavasti myös siinä asiakastyön prosessissa. Eli jotenkin tämmöinen walking ja talking tällaisena ikään kuin perhetyön tai perhekuntoutuksen semmoisena niin kuin tietynlaisena periaatteena, että näistä se koostuu. Joo, ja sitten tosiaan tämmöinen kokonaisvaltainen elämänkulkuun niveltyvä kuntoutusajattelu tuotiin siinä raportissa esille, ja se, että usein on aika lailla, niin kuin sä sanoitkin jo, semmoista epälineaarista, että mennään eteenpäin, mutta sitten voidaan mennä vähän takapakkiakin. Ei ole niin selkeää se eteneminen, ja tilanteet on aika kompleksisia. Ja myöskin tämä, että kun puhutaan kuntoutuksesta ja tavoitteellisuudesta, me voidaan jonkun verran pyrkiä siihen, että asetetaan selkeästi semmoiset tavoitteet, joita voidaan sen perheen kohdalla arvioida yhdessä, että ollaanko päästy sinne, mutta ihan semmoista tarkkaa mittaamista välttämättä ei voida näissä lastensuojelutilanteissa niin kuin saavuttaa. Että olisi tärkeää ymmärtää se logiikka. No, sitten meillä oli ohjauksesta siellä pohdintaa. Tunnistettiin, että se on itse asiassa sosiaali- ja terveydenhuollon yhdessä käyttämä käsite, joka kuvaa tämmöistä niin kuin ohjaajan ja ohjattavan yhteistä tavoitteellista toimintaa, ja se on suhdeperustaista. Ja tärkeää, kun ohjausta tehdään, on vastavuoroisesti tutustua, pikkusen puhua siitä, että mitkä on meidän puolin ja toisin taustat, mistä me tullaan, minkälaisia ihmisiä me ollaan. Ja mitä me ajatellaan siitä asiasta, vaikkapa vanhempana oleminen, että mitä me ajatellaan siitä, että kun meidän on tarkoitus nyt sitä tässä niin kuin ohjauksellisesti työstää, niin meidän on hyvä tietää puoli ja toisin, että mitä mieltä siitä olemme. Ja sitten tämä tällainen geneerinen ohjaus saa muotonsa, sisältönsä ja piirteensä siitä, että missä kontekstissa sitä tehdään. Ja sitten me mietittiin sitä, että no mikä se lastensuojelun tai suojelun konteksti sitten niin kuin ohjauksellisesti on. Ja päädyttiin sitten siihen, että tämä toimijuutta vahvistava ohjauksellinen työ niin kuin on lastensuojelun yhteydessä keskeistä. Ja juuri tämä, mistä jo puhuttiinkin, että se ohjauksellisen työn keskiössä tulisi olla sen lapsen turvallisuuden kokemuksen, myönteisen minäkuvan ja toimijuuden vahvistaminen. Että sellaisten työmenetelmien kehittäminen, missä nimenomaan lapsikin saa niin kuin tukea, että emme vain ohjaa ja tue vanhempaa, mutta suoraan myöskin tuemme lasta. Ja meillä on jonkun verran jo kehitettykin sellaisia työvälineitä, mutta niin kuin mainitsit, niin se kehittämistyö nyt myöskin jatkuu, että niitä on tulossa lisää. Ja ohjauksellisen työn olisi hyvä olla lapsi- ja perhelähtöisesti kokonaisvaltaista. Että se palautuu, nämähän on niin kuin limittäisiä nämä elementit, että nämä niin kuin monissa tulee niin kuin samoja näkökulmia. On tärkeää, että tuemme vuorovaikutussuhteita ja kommunikaatiovalmiuksia perheessä sekä lapsi-vanhempi suhdetta että sitten koko perheen kokonaisuutta, ja siinä voidaan ottaa myöskin läheisiä mukaan, mitä kulloinkin sitten tarvitaan.
Ja on tärkeää myöskin tarjota tukea lapsikeskeiseen vanhemmuuden ja arjen taitojen tukemiseen, mutta unohtamatta myöskään silloin, kun tarvitaan niin kuin sosiaalisen kuntoutuksen sisältöjä, vaikka talousasioissa tukemista, että täytyy tehdä sitä, mitä kulloinkin tarvitaan, asiakas- tai lapsi- ja perhelähtöisesti. No sitten me ollaan myöskin pohdittu pikkusen siellä hoitoa siitä näkökulmasta, että missä sen hoidon paikka sitten tässä yhteisessä perhetyössä tulisi olla. Ja on otettu semmoinen kulma tai pohdinta, että se paikantuisi niin kuin enenevässä määrin niin sosiaalihuollon palveluiden, niin kuin nykyisten perhetyön tai perhekuntoutuksen palveluiden sisään, niin on semmoinen pohdittava asia. Että siinä on puolensa, että milloin sitten niin kuin olisi hyvä olla niin kuin ihan moniammatillisia tiimejä, mutta toisaalta sitten on pohdittu sitä, että miten turvataan se, että meillä säilyy vahvat erityisosaamiset ja tämmöinen tutkimusperustainen niin kuin osaamisen kehittäminen. Että tämmöistä pohdintaa, että kovin pitkälle me ei siinä tämän osalta päästy, se jäi aika lailla avoimeksi. Mutta otettiin myös kantaa siihen, että jos puhutaan vaikka terapeuttisesta perhetyöstä, niin on tärkeää niin kuin jäsentää sitä, että onko kyse nimenomaan psykoterapian antamisesta vai terapiamenetelmien hyödyntämisestä. Ja tässä ehkä viitattiin myös siihen, että kun on yksityisiä monenlaisia palveluntuottajia, niin että kun kerrotaan palveluista, niin on hyvä olla täsmällinen, että tiedän oikeasti, että millä koulutuksella ja millä menetelmiä mitä palvelua saa ja mitä ei saa. Ja sitten, että hoito niin kuin terveydenhuollon puolella, niin se on tämmöinen tiettyihin kriteereihin perustuva, strukturoitu ja määräaikainen niin kuin interventio. Ja tässä vielä tästä psykoterapeutin osaamisen hyödyntämisestä, että siinä tosiaan sitä pohdintaa, että siinä on ehkä semmoista epätarkkuutta välillä havaittu, kun me tehtiin sellaista kyselyä myös palveluntuottajille, että mitä se terapia ja terapeuttisuus, hoito ja hoidollisuus itse asiassa siellä palveluiden sisällä sitten tarkoittaa. Ja tuo viimeinen, että on tärkeää, kun me ollaan erityistasolla lastensuojelussa, niin useimmiten ne perheiden tuen tarpeet ja tilanteet on hyvin laaja-alaisia, että meidän täytyy niin kuin niveltää se hoito, jos sen tarvetta on ja sille on niin kuin mahdollisuus sille hoitointerventiolle tai ainakin sille hoito-osaamiselle, että hoitotiedolle ja hoitotaidolle. Se täytyy kiinnittyä yleensä siihen niin kuin kokonaisuuteen, että jos vaikkapa ajatellaan tehostettua perhetyötä ja traumatisoitunutta perhettä, niin melko usein tarvitaan siihen hoitopuolen osaaja, joka osaa auttaa ja tukea sitä, että mitä perhetyöntekijän tulisi niin kuin tunnistaa, tietää ja taitaa, mihin suuntaan sitä lasta ja vanhempaa tukea pystyäkseen suuntaamaan sitä omaa työtä. Me ollaan siinä niin kuin yhdyspinnalla näiden perheiden kanssa työskentelemässä. Nyt muuten Mari, meillä on 5 minuuttia aikaa. Okei. Okay. Ja Okei, 7. No sitten me varmaan pompimme, eli me olemme myöskin niin kuin miettineet siis konkreettista apua siinäkin, että se täytyy myös niin kuin lähteä siitä, että tarjotaan, ei niin kuin olla ronkeleita siinä, että jos tarvitaan ihan puolestakin tekemistä, niin silloin myöskin sellaista apua joustavasti täytyy tarjota ja niin kuin kuulla sitä, että mitä juuri tässä hetkessä sinä toivot, niin minä siihen toiveeseen tartun ja olen valmis toimimaan. Ja kokemusasiantuntijat hyvin paljon niin kuin toivat esille tätä läheisten, vertaisten ja yhteisön tuen merkityksellisyyttä. Ja tässä oikeastaan, kun aika alkaa olla kortilla, niin sanon, että he nimenomaan painottivat sitä, että sitä tulee niin kuin aina tarjota. Se ei kaikille toimi automaattisesti, mutta sitä olisi hyvä olla saatavilla reilummin. Ja myöskin se, että kokemusasiantuntijoille ja vertaisauttajille tulee tarjota rakenteistettua tukea. Että siinä ehkä meillä on aika paljonkin petraamisen varaa, että etteivät he sitten uuvu, kun ottavat vastuuta ja auttavat vertaisiaan. No sitten ihan lyhyesti, Annika, voit vaikka sitten vielä kommentoida, jos haluat, mutta että olet ollut mukana meidän pohdinnoissa, niin me ollaan myös sitten pääkaupunkiseudun työryhmissä niin kuin perhetyö- ja perhekuntoutuksen asioita pohdittu. Meillä on lävistävänä siinä hankkeessa maahanmuuttajataustasten tai traumaattisista oloista maahan tulleiden lasten ja perheiden auttaminen kaikissa osakokonaisuuksissa. Mä varmaan nämä nyt joudun tästä nämä meidän sisältöelementtipohdinnat nyt hyppäämään,
mutta sen verran nyt nostan esille, että kun olemme siis tosiaan muutaman kerran tämmöisellä monitoimijaisella työryhmällä tavanneet, niin olemme pikkuhiljaa päässeet eteenpäin siinä, että mitkä vois olla ne kehittämiskärjet, mihinkä päin me nyt sitten tässä lähdettäisiin etenemään. Nämäkin ovat vielä alustavia pohdintoja, mutta yhteiskehittämisen hengessä niin pikkusen niitä nyt sitten nopeasti vilautan teille. Eli ollaan pohdittu sitä, että tämä konkreettinen apu on hyvin keskeinen silloin, kun on toisesta maasta tänne Suomeen tullut, niin tarvitsee paljon apua ihan siis niin kuin kielen kautta ja myöskin niin kuin vaikka asiointiapua, mitä tässä paperissa lukee, en ymmärrä tätä Kelan monimutkaista lomaketta ja tämän tällaista. Se saattaa aiheuttaa niin kuin perhetyön tarvetta ja sitä, että jäädään niin kuin sinne erityistasolle, koska tulee turvaton olo, että kuka meitä sitten auttaa, sitä perhetyö nyt loppuu. Eli ollaan ajateltu, että saataisiin niin kuin perhekeskus osakokonaisuudessa ehkä järjestöjen kanssa niin kuin, tai toivottaisiin, että päästäisikö siihen, että saataisiin vahvistettua tällaista matalan kynnyksen tukea, jossa vertaistuen elementtiä käytettäisiin vahvasti ja perheille voitaisiin järjestää enenevässä määrin tämmöistä niin kuin rinnalla kulkevaa perhementoria tai perhekummia ja että olisi tällaisia matalan kynnyksen niin kuin infopisteitä ja tuen saamisen paikkoja, missä voisi myöskin itse sitten olla vertaisauttajana. Ja tämän tyyppisiä niin kuin on jo olemassa, mutta me toivotaan, että me voitaisiin päästä niin kuin siihen, että tätä voisi järjestää koordinoidummin ja kohdennetusti niille seuduille tai alueille, missä nimenomaan sitten tarvetta on paljon. Ja järjestöltä on tullut viestiä, että kun heillä esimerkiksi vaikka MLL on tätä perhekummitoimintaa, niin heti kun he saavat uuden kummin, niin tahtoo olla niin, että heti menee, että kysyntä on aika suurta. Ja sitten me olemme miettineet erityistasolla yhteisen perhetyön toimintamallia alustavasti niin, että voisiko ajatella, että silloin kun meillä on yhteinen asiakkuus vaikka erikoissairaanhoidossa ja lastensuojelussa, niin me yhdessä jalkaudumme. Eli aina, sä taisit Päivi sanoa tuossa autossa, että on niin kuin T-malli, että siellä erityistasolla niin kuin toimimme yhdessä ja mietimme, että koordinoidusti ja yhteistoiminnassa niin kun jalkaudumme sitten sinne kouluun ja varhaiskasvatukseen ja kotiin, että emme niin kun perusta esimerkiksi vaikka tietylle ryhmälle, vaikka maahanmuuttajalle nyt mitään uutta palvelumuotoa tai toimipistettä tai toimipisteitä sinne erityistasolle, vaan tällaisella niin kun toimintamallilla nyt lähdetään sitten sitä kehittämistä vielä täsmentämään ja viemään eteenpäin, jolloin siinä niin kun keskiöön tulee sitten tämän toimintamallin niin kuin rakenteet, sitten se yhteinen arviointi ja suunnitelma ja sitten osaamisen kirkastaminen, että minkälaista osaamista meillä sitten puoli ja toisin tarvii olla, kun me vaikka nyt sitten traumatisoituneiden lasten ja perheiden kanssa toimitaan. Ja sitten pikkaisen joudun nyt pomppimaan, kun 1 minuutti oli aika, niin näytänpäs tämmöisen dian sitten, että olemme myös tässä työryhmässä pohtineet sitten tätä osaamis- ja tukikeskusasiaa, ja siinä on hyödynnetty tätä mallinnusraportissa olevaa kuvaa, josta on täydennetty niin, että voisi esimerkiksi olla tarpeen, että silloin kun perheessä on vakavaa traumatisoitumista, niin meillä olisi niin kuin monitoimijainen niin kuin osaamis- ja tukikeskukseen kiinnittyvä tämmöinen erityisyksikkö, joka voisi sitten tarjota tukea sekä peruspalveluille että sinne erityistasolle. Tämmöistä alustavaa pohdintaa ollaan siinä työryhmässä viety eteenpäin. Eli mä vielä sanoisin selkeytyksen vuoksi, että tämä mallinnusryhmä oli tehtäväksi sanossaan radikaali, eli he ei ollenkaan pitäytyneet tässä sosiaalihuollon ja lastensuojelun sisäisessä perhetyössä, joka on ollut pääasiin tämmöistä sosiaaliohjauksellista, vaan he lähti rakentamaan semmoista niin kuin ihan uutta, kaikkia koskettavaa, integratiivista perheiden auttamisen tapaa, jota nyt sitten kutsutaan monitoimijaiseksi perhetyöksi, ja jossa jokainen voi löytää sen oman paikkansa, myös se lastensuojelun sosiaalityö ikään kuin yhtenä toimijana tässä kokonaisuudessa. Tässä on vielä tämmöinen loppudia, että miten tämä malli auttaa lapsia ja perheitä, kun luvattiin vastata tähän. Eli tässä nyt vaan lyhyt koonti, kun aika loppuu, niin ei lueta niitä sisältä, mutta kiitoksia.